Tervetuloa kanavalle. Mulla onkin mielenkiintoinen juttu tässä menossa, eli tai tulossa, eli Petteri Kallonen, Rantapaarin näyttelijä, on mulla haastattelussa. Tämä on harvinainen tilaisuus siinä mielessä, mutta tervetuloa Petteri oikein paljon tähän videoon. Are you listening? Damn. Kiitos paljon, Esko. Kiitos, että pyysit minua. Tämä on kiva aihe jutella. Joo. Lähetään. Hei, niin, muuten. Mitäs sulle kuuluu nyt? Mulla kuuluu itse asiassa tosi hyvää. Kesä oli mukava, hauska, työrikas ja muutenkin semmoinen pääkaupunkiseututeemainen aika lailla. Ja hyvä kuuluu liikunnallista arkea ja teatteria ja koko ajan ruokin itseäni ja katson uusia mahdollisuuksia tuohon näyttelijäsaralle. Ja varsinkin nyt, kun puhutaan Rantapaarista, kun Siimore on tosiaan alkanut tulemaan niitä jaksoja, niin itse olen ainakin itsestäni kiinnittänyt sen huomion, että on kiloja lähtenyt sitten kesän. Ja mä huomaan sen itsestäni kasvojen piirteestä tosi paljon, ja mullahan on oikeastaan 8 kiloa lähtenyt heinäkuulta, ja sanotaanko näin, että en ole ihan saman tien lopettamassa. No niin. Mutta hei, tosiaan vastaus kysymykseen, hyvin menee, ja joo, kaikki hyvin. Eli sä oot enemmän urheilullinen vielä, ja reippailet ilmeisesti, jos mä oon oikein kuullut, niin aika joka päivä melkein. Lähes joka päivä. Niin, jos ei ole kauheita sateita ja muita. Kyllä. Muuten, miten sä sait ton roolin? Oliko se helppoa? No monien sattumien kautta tietysti. Mä olen Facebookissa sellaisessa ryhmässä kuin avustajaksi salattuihin elämiin. Ja sinne tulee sitten aina välillä Rantapaariinkin liittyviä, että hän hakee jotain hahmoa tai avustajia tai jotain muuta, sitten kun kesä lähenee. Ja se oli siinä keväällä tosiaan, olisiko ollut toukokuuta, niin sinne oli tullut, että hei, nyt haetaan muutamaa 4 semmoista replikoiva avustaja, jotka olisi kuitenkin niin kuin enemmän myös näkyvillä, että se ei olisi vain niin kuin semmoinen 1-2 kertaa tulkaa tänne ja siinä se, että siihen kuuluu just niin kuin replikointi ja sit näkyvillä olemista ja sitten loppupeleissä jälkeenpäin ajateltuna, niin huomasin itse, kuinka paljon se rooli siitä niin kuin pääsi esille jopa niin kuin hyvin, mutta hain tosiaan siihen yhteen, ne 4 haki yhteen hain ja sitten sieltä tämä roolittaja, ketä on myös salkkareiden roolittaja, niin sanoi, antoi vihreätä valoa, että hei, tämä voisi käydä sulle hyvin ja that's it. Ja tosiaan tämä sama roolittaja antoi mulle salatuselämissä myös tämän haastemiehen roolin. Ei, se tarkoittaako se sitä, että siellä oli tietyt roolihahmot ja sä hait yhtä niistä? Ei, tietyt roolihahmot oli, mutta siellä ei niinku erikseen ollut, että haetaan vaan että sitten se päätti, että mihin minä sopisin heidän mielestään. Ja nyt jos on jotain nuoria katsomassa kanavaa ja miettimässä, että mikä ihmeen replikointi, niin voisit sä hiukan valaista, minä tiedän kyllä mitä se on, mutta jos... Joo, ei se ole kaikille itsestäänselvyys. Replikointi on, eli sä tuotat puhetta, joo, sulla on vuorosanoja, mitä sä joudut opetella ja sanomaan, että sä et ole vaan se... Avustaja voi olla asiakas, joka on istumassa pöydässä, juomassa kahvia tai juttelemassa jonkun kanssa silleen huulisynkkausta, tollatti, vaan niin replikointi on se, että sä oot kuvassa ja sä oikeasti puhut, mitä käsikirjoituksessa sanotaan. Joo, sulla on kerrottu siihen, että näin. Mä en ole ikinä joutunut selittämään ennen kenellekään, mitä on replikointia. Tämä oli mun ensimmäinen kerta, niin toivottavasti ihmistä. Joo, kyllä. Kyllä tuosta sai selvää, joo. Mä halusin sen vaan selventää. Mutta hei, olisitko uskonut parisen vuotta taaksepäin, että nyt voi, että sä olisit jossain vaiheessa salatuiselämissä tai sitten jossain Rantapaarin tapaisessa sarjassa? En, koska mä en ikinä, silloin kun mä aloitin podcasteja tekemään, niin sehän oli se mun kaukainen haave siitä, että olisi kiva haastatella julkisuuden henkilöitä, ja varsinkin esimerkiksi salatuista elämistä, kun se on niin mediaseksikäs, ja itsekin on sitä sarjaa katsonut, niin se oli semmoinen haave, että niiden kanssa olisi kiva päästä rupattelemaan, että vau, että noit on kattonut niin kuin telkkarista, että pääsee niin kuin juttelemaan silleen. Niin onhan se sinänsä aikamoinen harppaus siihen, että yhtäkkiä mä olenkin siellä taalassa, mä oven takana näyttelemässä,
ihmisen vastanäyttelijän kanssa, jota mä olin haastatellut Skypessä, kun mä aloitin podcastit, niin se on aika, ja tämä oli, kenen kanssa mä tein sen kohtauksen, oli Inna Tähkänen, ketä näyttelee Elina Taalasmaata, se oli mun ensimmäisiä podcasteja, mitä mä ikinä tein YouTubeen, joten se on tosi niin kuin, hauska silleen, niin kuin story, niin en olisi uskonut, ja sitten tosiaan tämä rantapaari juttu, niin en mä sitäkään sille olisi niin kuin, todellakaan uskonut, mutta et, kyllä tässä alkaa pikkuhiljaa uskoa. Että... Sä rupesit toivomaan ehkä sen jälkeen, kun sä olit saanut tämän pienen haastemiehen roolin. Että joo, ehdottomasti. Mulla jäi tosi kova nälkä. Mä tykkäsin sit tosi paljon. Ja jotenkin mulla tuli sellainen fiilis vielä sen jälkeen, että pystyn parempaa. Että pystyn parempaa. Mua jännitti niin paljon siinä. Muistan, että mä olin ekaa kertaa siellä. Sitten kuitenkin keväällä oli pressitilaisuus vielä, kun salkkaritteen... pressi, missä Salkkarit täytti vuosia, niin mä menin sinnekin vielä, itse asiassa tein siellä sen My Day-videon, ja sitten tuli tämä kesä, ja sitten tuli rantapari. Niin tässä on aika paljon ollut tämän vuoteen. Joo, ja siellä sä olit, kun kala vedessä uiskentelit niitä, nehän luulivat, että sä oot ihan pitempäänkin ollut näissä kuvioissa mukana, ja jotain tämmöistä tuli sieltä palautetta kaikenlaista. Tuli kyllä joo, mutta siis high hopes. Joo. Mulla oli joku kysymys tässä taustalla mutta ehkä se tulee tuossa myöhemmin, mutta mitä sä näet tulevaisuuden tässä niin kuin parin vuoden, viiden vuoden kuluttua? Tämä on tämmöinen klassinen CV, tällainen ansioluettelokysymys. Ai muuten, hei, sivuminen sanoen, niin Petteri ei huomannut, kun mä kävin kuvaamassa rantapaari. Mä en voinut kuvata niitä juttuja, mitä siellä on, mutta Petteri on tuossa niin kuin sivussa vähän sen tuolla noin. Mä kävin kuvailemassa tässä näin, että älkää nyt hirveästi suuttuko, mutta että jos siellä näkyy vähän sen. Mutta Petteriä ei näy, kun mä en saanut kuvata häntä. Niin puhuuko nyt tuosta videosta sun taustalla? Videosta tuossa mun takana, joo. Okei, selvä homma. Hei, tulevaisuus. Tulevaisuus. Niin kuin mä sanoin, että korkeat on tavoitteet, voisi jopa sanoa. Puhutaan, että Suomessa on varmasti televisiosarjoja paljon, mihin voisi hakea. Multa on jopa kysytty, että miksi sä niin kuin koko ajan yrität C-salkkareihin? Että miksi sä yrität C-salkkareita? Onhan niitä muuta. Niin mä sanon, että se on totta, ja en mä kieltäydy mistään, jos tulee vastaan ja haen, ja niin kuin, tai jos tarjotaankin jopa, mutta mä käytän vähän niin kuin Salatut elämät ja rantapaari hommaa siinä, että se kuvataan samassa paikassa Konalassa. Siellä on aika lailla sama työyhteisö. Se on vähän semmoinen, kun sä meet sinne, niin se yhteisö siellä ja ne työntekijät, se on niin huolehtiva. Se on niin huolehtiva ja se on niin kotoisa, kaikki ottaa niin hyvin vastaan. En mä väitä, etteikö muualla, mutta toi on vähän semmoinen... päivä kotiin, mihin sä meet. Ja ne taustahenkilöt ja äänittäjät ja kuvaajat ja muut on samoja vai? Joo. Nyt mulla tuli aivan katkos, kun sä keskityt. Niin kuin se on kuin päivä kotiin, mihin sä menet. Periaatteessa on vertaus, kun sä lapsi, sä menet päiväkotiin, sä viihdyt siellä, sit sulla sanotaan, että hei, tuossa olisi toinenkin vaihto, että haluatko sä mennä. Sit sä oot silleen, ei, täällä on kaikki hyvät jätkät ja hyvät tyypit, että se ei ole... Niin kuin mä sanoin, helposti voitaisiin luulla, että vaan sen takia tohon, että joo, Suomen katsotuin sarja, se on totta, se on Suomen katsotuin sarja, mutta se yhteisö siellä ja se ympäristö, millä ne mukavat ja hyvät ihmiset täyttää sen työilmapiirin, on jotain, mitä pitää vaan kokea. Tähän väliin vinkki, niin muistakaa, että Petterillä on oma kanava, jossa on näitä haastatteluita aika paljon. Muistatko itse, kuinka monta salkkaritähteä olet haastatellut? En muista. Mutta on niitä 10-30 varmaankin, jotain sitä luo. Joo, jatketaanpa vielä yhdellä kysymyksellä. Mä oon kuullut, että sä oot tässä IMDb:ssä, tai imdb.comista löytyy sun roolihahmot, ja sä oot siellä mukana, niin mitä tää oikein meinaa? Mikä tää on tää homma? Mikä on IMDb? Niin. Itse asiassa se selvisi mullekin ihan muutamia viikkoja sitten. Mulle itse asiassa kerrottiin, että mut löytää sieltä nykyään, yksi kaveri linkkasi mut. Ja tää on ilmeisesti, mitä mä olen oppinut, mä nyt voi olla, että vieläkin puhun väärin, mutta tää on vähän niin kuin semmonen maailmanlaajuisten niin kuin näyttelijöiden rekisteröinti,
nettisivun, mihin merkataan, että missä sä oot ollut näyttelemässä. Mä en kyllä, mulla ei ole hajukaan, että miten tämä toimii. Että se, että mä en ole itse tota mun profiili tuonne tehnyt, että se on niin kuin joku, että mä en tiedä, että meneekö se automaattisesti vai miten, mutta siis ilmeisesti siellä, nyt lukee, sä voit laittaa kuva vaikka siitä, että mitä joo, siellä on. Laitan kuva. Tiedätkö sä yhtään, mitä toi toimii? No, itse asiassa tuosta näyttelijäpuolesta mä en tiedä, mutta tämä on siis semmoinen, jonne voi arvostella katsoa kuka tahansa katsomiaan elokuvia. Tämä on sitä samaa, mutta toiselta kantilta, tämä on nyt siltä näyttelijäpuolelta. Mutta mä voisin tähän vielä linkittää sitten, että sä olet hyvässä seurassa, että kuka on muuten sun suosikkinäyttelijä? Tai, niin siis, nyt ei puhuta Rantapaarista eikä puhuta salatusta eläimistä, vaan niiden ulkopuolella koko maailmanlaajuisesti sun suosikkinäyttelijä. Ei Suomi, vaan ulkomaalainen. Joo. Mielellään. Voi olla. Ulkomaalainen, jos vai että. Mä aina tykännyt komediasta, ja mun mielestä Jim Carrey menee mun mielestä siinä kohtaa tosi hyvin. Mutta sitten ihan aika uutena Joker-leffasta tuttu Joaquin Phoenix veti kyllä todella hyvin roolinsa. Mutta ehkä jos mitään se yksi valita, onhan niitä Will Smithit ja todella paljon kaikkea, mutta ehkä se Jim Carrey osuu hänen komediallaan ja miten hän esittää, niin saa kyllä mut nauramaan. Joo, selvä. Hyvä. Hei, kiitoksia paljon kaikille katsojille ja pistäkää kanavaa tilauksia, käykää ihmeessä katsomassa, mitä Petteri on tehnyt näitä haastatteluja. Niitä on paljon siellä. Niin muuten Esko, mun piti kysyä, kun sä kysyt multa, että mitä mun tulevaisuuden, missä mä näen itteni, niin mä käännän tämän pallon silleen, että missä sä luulet, että sä näet mut. Mä voin tähän linkittää yhden semmoiseen, että Perniön uusi Jaakko Saariluoma. Jaa, sä meinaat sitäkin. Siihen niin, että sä pysyt kovin siinä. Joo, mä pysyn siinä, mutta en mä osaa sanoa. Mä sanoin, että sitä ei tiedä vielä. Sä tykkäät siitä, että mitä kaikkea tulee tapahtumaan tässä vuoden sisään. Toivon hartaasti ja uskon, että sä saat jotain uutta lisää ja pääset vielä pitemmälle näissä näyttelijähommissa. Tämä. Pakko sanoa, että toivotan. Niin. Kiitoksia ja palataan asiaan. Palataan. Okei, kulti ottaa vähän happea. Meillä on täällä avustavana henkilönä itse miesten mies. Miesten mies? Miesten mies. Naisten mies. Mikä? Naisten mies. Naisten mies, niin. Joo. Niin on itse asiassa. Ei voi tietää. Joo. No, se ei liity rooliin tällä kertaa eikä mikään muuhun. Mikä on avustajatyön, sanotaan niin kuin, kovin homma ollut tänä kesänä? No, mua on yllättänyt oikeastaan se, että kuinka paljon tässä on niin kuin tullut silleen niin kuin jopa vastuuta, mitä tulee replikoimiseen, että on oikeasti joutunut niin kuin treenaamaan, että mulla ei ollut silleen hajuakaan, että tiedettiin, että niin kuin replikoiva avustaja, että jotain vuorosanoja tulee, mutta niitä on tullut mun mielestä aika paljon ja se on ollut tosi kiva, miten se on vähän niin kuin loppuun kohden niin kuin kasvanut, kun eihän meillä enää tässä kauhean monta kuvauspäivää on jäljellä, mutta tosi kiva ollut ja nautin todella paljon, vaikka välillä vähän väsyttääkin. Niin, vaikka väsyttääkin, ja ihan parasta on, porukkaa. On ehdottomasti, on, todella. Tämä on tosi hyvä työyhteisö. Mä tykkään tosi paljon. No.